Eli moi, se on Crimson täällä ja tänään me pelataan sellaista peliä kuin Sling Kong. Odottakas ihan pieni hetki. Siis tosi moni teistä varmaan on kuullutkin tän pelin. Sain vähän lataa. Nyt mennään meidän olohuoneeseen. Odottakas taas hei. Joo, alkaa kysyä, kun mä siis vasta asensin tän ja tää nyt hieman bugii. Siis joo, mä oon pelannut tätä. Mun kaverilla on tää peli. Tosi monellakin kaverilla on tää peli. Joten ouch. Okei, siis hyvin jännä peli. Tässä alussa siis, mutta ihan silleen kiva. Ja kaunista. Ja katsos, saada rahaa. Paljonko? 125. No niin, mä haluan pelaamaan tätä. Osaan. Tää on rasittavaa, kun kaikki pelit aina neuvoo silleen. Juu, tee näin ja näin ja näin ja näin ja näin ja näin ja näin. Kun osaa niinku pelata sitä. Tää on kivaa. Mikä tulee? Ai, mustekala. Mä oon halunnut ampparin. Mustekala on sulonen. Pelataan uudestaan. Toiseen suuntaan. Ai katos, 20 saatiin. Sentäs. Nyt täyppii 20 ja 20. Jei, ampiainen, se on sulonen. No niin, sitten ei enää pelata tätä ja vaihdetaan nyt tyyppihyppä. En mä nyt tätä halua. No niin, pelaisiks mä tuolla vai ampiaisin? Pelataan aika mustakalaa. Mä haluan tietää miltä se näyttää kun se kuolee. Taas sulonen tää mustakala. Ja pelottaa. Tyhmää. Noin. Okei, kyllä muakin pelottais. Oho! Vähän oudon näköinen kun kuolee. Okay. Nyt pelataan pamppari-ampparilla. Sydän. Mä en kyllä tiedä yhtään, että mitä mä teen näin sydämillä. Oisin mennyt tohon. Jos oisin vain päässyt siihen. Hienoa, Crimson Cream. Okei. Mä oon pelannut tätä, vaikka mulla jääkin jotain 50 minuuttia. Ei se haittaa. Panda! Sulonen pikku panda. Mulla on niin paljon rahaa tällä hetkellä. Mä haluan pelata pandalla, koska se panda oli niin sulonen. Ihana pikku panda. Mä en tiedä yhtään, että millä näistä mä halusin pelata. Kun siis nämä kaikki on ihan sairaan söpöä, paitsi se apina en ehkä niin, mutta on sekin silti söpö. Vihaan noita salmiakkeja. Sitten jatketaan pelaamista. Tai aloitetaan uudestaan. Mä oon tosi hyvä tässä siis. Mä voin niin sanoa sen, mä haluan ruusun.
Au! Sitten mä vihaan tätä, kun tää kuolee niin koko aika. Ei, vaihdetään nyt tyyppi, koska mä en pysty katsoa sitä, että panta tuhoutuu. Ja mä en tiedä miksi, mutta ampiainen on ihan sairaan sepä. Vaikka siis mä vihaan ampiaisia. Mutta on ihan sairaan suloinen pikku ampari. Pampari. Okei. Okay. Kaunistamina. Wii. Odotetaan, että hetki. Mitä jos pelattais yksi tällainen peli? Mulla on maailman mahtuvimpia ääniä tässä. 21.20. Mä käytän tän sydämen. Mut siis toi Herkaniemi. Kannattaa katsoa siis sen videoita. Se on siis tässä pelissä ihan sairaan hyvä. Mutta se tekee tietona ihan sairaasti petsivideoita. Mutta se saattaa tehdä myös näitä pelivideoita jonkun ajan päästä. Loput tuli. Ei sitten. Sitten mulla on pakko kuolla. Siihen tulee. Haluan ton. Okei. Toivottavasti ne saa jonkun hyvän. 75. Niin hyvä. Okei, vaikka mun jääkin 63. Haluan uuden tyypin. Koska mä tykkään tietää niin sen, että miltä se näyttää kun on tuhoutuu. Vähän niinku tuntuu, että mä tipun tyhjään. Eiku rapuun. En tippunut tyhjään. Okei, mulla siis nyt sitten tulee olemaan 96 kolikkoa. Eiku 97. No yksi enemmän sitä, mitä mä ajattelin. Se on enää yksi pikku apina. Onkohan se mölyapina? Tykkäälekin mölyapina. No niin, mene! Ylös! Toi on kivaa jäädä siihen vaan silleen, että jos siis joku ei saanut vielä selväksi. Ouch. Niin jos joku ei siis vielä saanut selväksi, niin tämän pelin nimi on siis Sling Kong. Ihan pikkuinen hetki. Ketä kiinnostaa joku tollanen mainos? Sitten aloitetaan. Tää on kivaa. Mä oon niin hyvä tässä pelissä. Mä oon niin pro. Mä oon siis niin pro tässä. Juu, tässä tää oli hei.